Mä oon ollut perustamassa Slashia ja me perustettiin se siksi, että me saataisiin enemmän nuoria kiinnostumaan yrittäjyydestä. Mä oon ollut perustamassa ekaa sosiaalisen median toimistoa Suomeen, yritystä Puolaan, ollut johtoryhmässä ja toimitusjohtajana. Mä oon ostanut mun unelmien kodin ja löytänyt sieltä hometta. Me menetettiin kaikki irtainomaisuus, kaikki valokuvat, kirjat, lastenlelut. Mä oon monena iltana kuunnellut, kun mun lapsi kysyy multa, että milloin me äiti mennään takas, ja mä en oo osannut sanoa. Nyt me ollaan jo vuosi oltu sieltä pois. Mä oon valmistunut Helsingin kauppakorkeakoulusta, päässyt taideteolliseen korkeakouluun Media Labiin, minne otettiin vain 20 henkeä vuodessa. Mä oon päässyt opiskelemaan Harvardiin hallitusammattilaisten kurssin, ja mä oon aina ollut utelias. Mä oon kokenut sen hetken, mitä kukaan vanhempi ei halua kokea. Mä oon vienyt mun lapsen ambulanssilla sairaalaan ja luullut, ettei hän selviä. Mä oon saanut mun elämässä maistaa voittoa, riemua, iloa, mutta myös tappiota, kauhua ja surua. Ja jos tää elämä on opettanut mulle jotain, niin sen, että nämä kaikki erilaiset kokemukset on aina näyttänyt mulle mun seuraavan askeleen ja samalla auttanut myös ottamaan sen. Mä oon ollut koko ajan liikkeessä. Ja siksi mä oon nyt valmis. Siksi mulla ei ole nyt tarjota sulle liikeideaa, vaan liikkeen idea. Mä uskon siihen, että juuri sä oot se, joka näkee asioita, kuulee, tietää ja tuntee. Ja siksi sun tulee olla näkyvä niissä päätöksissä, joita Suomessa tehdään, ihan joka hetki. Systeemi on ollut rikki, mutta nyt sulla on mahdollisuus olla mukana korjaamassa sitä. Me annetaan sulle mahdollisuus tuoda sun ääni kuuluviin, koska päätöksiä voi ja pitää tehdä yhdessä. Elämässä on paljon ratkaisevia hetkiä, joiden vaikutukset kaikuu tulevaisuudessa. Yhteen lappuun mahtuu paljon valtaa 4 vuodeksi. Valtaa jollekin muulle päättää sun tulevaisuudesta. Siksi mä tarjoan sulle uutta, liikkeen ideaa. Antamalla äänesi meille, sä et anna omaa ääntä pois. Sen sijaan me päätetään yhdessä siitä, mitä me tehdään. Ja siinä samalla sä voit tehdä itsesi näkyväksi, silloin kun sä haluut. Ja se on musta sun oikeus. Mä en ole ammattipoliitikko, mutta mä uskon, että mä saan edustaa sua. Mutta vasta nyt. Mä oon Helena Auramo ja mä oon valmis tähän nyt.